No niin, nyt tulee taas tämmönen hamsteristani. Taas mun kaveri on mukana. Joo. Ja nyt toinen. Niin siis ei se sama. Niin. Vaan nyt mun naapurikaveri. Noniin, Hamppu. Sitten aloitetaan varmaan se häkin esittelusta. Laita se nyt boksiin. Tai se voi olla mun päällä. Tai no, se olisi kannattavampaa ehkä olla boksissa. Et säkin voit näyttää juttuja. Elikkä ulkoota tämmönen. Tuossa on se Tuossa on juomapullo. Ja toi tarkoittaa, että se on 1, koska siinä on 1. Niin ja... Sitten se on magneetti tuossa. Tuossa on hamsterimagneetti. Yeah. Siinä tiedetään tuolla hamsteri. Niin. Täällä on kepit. Niin, että se voi niinku purra niitä järsiä. Sitten kuvittele. Niin. Se on mennyt tonne. Niin. Se on se ruokakuppi. Sitten sen pesä, älkää ihmetelkö, tää on oudosti kuvattu. Mä kuvaan oudosti tän. Yritän saada kuvan sen Tuolla on pesään. tällaiset pallot. Mä yritän kuvata sen pesää. No niin, se on vähän vaikea. Ota sormi pois. Ei kun ei se sormi ollut. Noniin. Sitten Tuolla on tällaiset pallot. No, siis lelu. se on tommonen. Niin. Ja sille tällainen pikku puu. Niin, et se voi järsiä sitä. Niin. Ja tuolla on se Kylpyjakka. niin. Ja sitten se ruoka. Ja tossa on lautanen. Sitten täältä tää näyttää täältä. Ja tuolla on se auto. Niin me käydään sinne aika paljon. Tuolla se Laitetaan Hamppu sinne. No niin, Hamppu. Tule ajamaan. Tule kuulta. Äläpäs pidä mua. Mene uimaan. Ja sit Tykkäätkö? Hei, ajakaa kameraa päin. Happu täällä. Tän. Me tervetuloa. No niin, tämmöis Hamppu. Elikkä kattokaa, tämmönen on mun pikkusöpöläinen. Ai vitsi, mä en saa kuvata sun naamaa. Älkää ihmetelkö, mun videossa ei tule näkyy naamoja. Kattokaa se söpöjä silmiä. Se söpö. Ei se ihan Se ei näkynyt. Oi. Kattokaa, Hamppu osaa tanssia. Kattokaa tuo söpöä paitaa. Kuvapas mua vähän. Mä tein sille hompia. Selvä. Muista, ei naamaa. Okei. Se niinku oota. Hamppu, älä jaksa. Kiva. Elikäs. Hetki. No niin. Elikkä me lopetetaan ihan kohta, koska tää on tämmönen hampuesittely vaan, koska mä aitaan tehdä haastevideo ja me tehdään se, koska meidän pitää tehdä se tänään vielä ja nyt on ilta ja ton pitää ehkä jossain vaiheessa lähteä. Ja että me keritään tehdä mahdollisimman monta haastetta. Me saadaan niinku keksiä toiselle, mutta se ei oo paha. Se ei saa kovin paha. Siis au. Oota, kauasta on ollut jo 3 minsaa. Oh. Kai me voidaan lopettaa. Joo. Moikka! Kattokaa miten söpö se on. Moikka!